Ui vitsi, nyt se alkoi. Tää hittoa. Kun on tämmönen wall of text heti ensimmäisen. Tää hittoa. Mihin mä suostun? Ei helvetti. Tää on varmaan just semmonen niin... Jos joku on kattonut South Parkia, niin suostuu semmoseen Human Centipede kokeeseen, kun ei lue näitä käyttöehtoja. Uusi peli. Tämä on ainakin niinku retroa niinku niissä vanhoissa Crash-peleissä. Nimimerkin laittaminen. No. Tästä mä oon kuullut, että tässä on moderni ja retromoodi, joka on periaatteessa... Onko se niinku eläimet? Joo. Retrossa on niinku eläimet niinku siinä Crash-trilogiassa alun perin. Jos tuota, menettää kaikki elämät, niin menee kentää alkuun tai jotain, ja muuten se menee nökin checkpointin. Joo. Minä menen nössömoodille, josta mä oon kerta myös kaikista vaikein Crash-peli. Hikutaan ja hypitään ja pyöritään. Siinä kai se. Eihän tämä ole yhtään vaikea. Ootko muuten pelannut muita Crash-pelejä? On kaikki siitä alkuperäisestä trilogiasta ja sitten... Mikä se on se, joka tuli Pleikkari kakkoselle? Wrath of Cortex ehkä. Ja sitten jommankumman niistä mutantti- tai titaanipeleistä, mutta en muista kumman. Se on vaan tämä... Ui vitsi. Eihän tästä pääse mitenkään. Ai, se olikin yllättävän helppo. Kaikki on sanonut tätä vaikeaksi peliksi, mutta tämähän on aivan lastenleikki. Ei tää on lastenleikkiä, vaan Juuso on niin true Kramer, että osaa pelata. No se on oikeesti oikein totta. Ja tuo on siisti, tuo tossa alla. Oi vitsi! No, selvis. Mä oon tämä... Oi vitsi! No, ei ollut sitten. Plot twist, Juusolla ei ole oikeasti chattia vasemmalla, vaan Android Roope osoittelee Juusoa aseella. Niin. Siis ne on niin paljon kysellyt mua, että milloin sä striimaat ja silleen painostanut minua suorastaan. Ja minun sosiaalinen ahdistukseni ei ole kyllä aivan sillä tasolla, että mun pitää olla täällä 25 ihmisen edessä pelaamassa. Mutta en mä tiedä. Ehkä tää on vähän niinku joku... isäksi alkaminen, että onko kukaan siihen oikeasti valmis, että ota, sitä vaan pitää ryhtyä tekemään. Pleikkari viitonen on oikeasti aika hyvä. Siihen on jo niinku, siihen on niin tottunut, että mä en ikinä voisi palata Pleikkari neloseen. Siis mä en tuota kirjaimellisesti pysty palata Pleikkari neloseen, kun mun eksä vei mun Pleikkari neloseen. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Mutta en voisi pelata senkään takia, kun se framerate oli siinä huono. Ja tämä tulee minulta, joka vihaan kaikkia tietokoneita ja framerate-asioita, niin 60 tuota FPS, niin se on se juttu. Ui. Ja sitten te olette todistajina, että miksi minä katosin ja vein tuplahypyn rahat. Miksi tää on näin vaikea? Ei tää ole helppoa, ihan oikeesti. Kaikki on sanonut tätä vaikeaksi peliksi, mutta tämähän on aivan lastenleikki. Niin sitten ei jaksa ensi kerralla, jos... Miten mä oon näin tyhmä nyt tän kanssa? Nyt mä keskityn. Nyt valmistautukaa siihen, että mä oon vaan hiljaa nyt, kun mä vään tämän kohan, kun mä en muuten pääse tätä. En mä pääse tätä siltikään. Noniin, nyt mä vemmeen vaan suoraan tän läpi, että... Mistä ei katoa tästä striimistä? Oho, oliko tässä jotain boss-battleja? Onko tää semmonen pako-juttu niinku... Niinku... Oho, tuo oli... Mitä ihmettä? Mä luulin, että se oli cutscene. Niin, tää on tämmönen samanlainen kuin Crash 3:ssa piti paeta sitä dinosaurustain. Voi hitsi, tuolla se oli joku timanttikin saaten. Voit tehdä YouTubeen sitten leikatun pätkän, jossa vedät tän ekaalla. Se olisi aika hyvä kyllä.
Tämähän on aivan lasten leikki. Nyt mulla on joku uusi. Oi, yes. Nyt mä voin hallita noita, mitkä äsken niin... Äsken tuhosi mut 20 kertaa. Ahaa, kyllä tää pelistäkin on ihan helppo. Kas näin. Ei, no, kyllä se noinkin käy. Etkö sä joskus sanonut pelannes noiturin 100%? Joo, sain, tai no kaikki niinku trophyt sain siitä Witcher 3:sesta. Mutta en mä tiedä, onko se niinku edes silleen hauskaa. Loppujen lopuksi, että Witcheria käys paljon kivempi pelata ilman mitään opasta. Oi jumaa. Odotti mua, saat. Niin, Witcherissäkin piti tosi paljon stressata jostakin niistä Gwent-korteista, että jotkut on missattavia, niin pitää jossakin tietyssä tarinatehtävässä muistaa käydä puhumassa jollekin tietylle tyypeille ja kysyä niiltä, että pelaako ne Gwenttiä, niin kyllähän se vie vähän siltä niinku semmoiselta roolipelin olemukselta pois, että sä joudut... Miksi niitä tulee kaksi peräkkäin? Jee. Roolipelin olemukselta pois se, että pitää niinku asioita tehdä jonkun kuiden mukaan, eikä sille niinku, miten sä itse haluaisit. No niin, tuleeko tossa haita? Ne on vaan haitaksi. Ei. Juuri siitä välistä tietenkin imen. MPC uusi Kingdom Hearts, by the way, Miss Helkkarin terävät graffat. Itse asiassa me tehtiin siitä kokonainen aihe siitä Kingdom Hearts 4:sesta. Siitä yhdestä trailerista, jossa oli ne realistiset Final Fantasy modernit grafiikat. Mielipide on tosi hyvä siitä. Kun Kingdom Hearts jaksaa uudistaa itsensä aina välillä, niin se on tosi hyvä. Ja ei yhtään tiedä, mihin se tarina on siitä menossa. Mutta ei se koko peli tuu ole niillä grafiikoilla, se on vaan semmonen yksi maailma mun mielestä. Vähän niinku vaikka Kingdom Hearts 3:ssa Pirates of the Caribbean maailmassa näyttää semmoselta hiukan realistisemmalta kuin niissä muissa. Tai ainakin likaisemmalta. Ei! Siis miten oikeesti vois kuolla siihen, että koskee tommoseen piikkiin, niinku hipaasee? Mutta sille, että niinku vaan muuttuu salaman nopeasti tommoseksi enkeliksi, niin ei oo realistista. Ahaa, siitä sä et. Mä en muuten yhtäänkin niitä huomiota noihin taustoihin. Mä oon niinku jossakin tämmöisessä maailman isoimmassa ja monimutkaisemmassa autokorjaamossa tällä hetkellä. Oispa KH4 paljon Final Fantasya. KH3 teki niin väärin FF-puolelle pelistä. Se on kyllä totta. Siis se, että siinä pääpelissä ei ollut ollenkaan Final Fantasy-hamoja, oli ihan niinku tosi omituista. Tietenkin ne kompensoi sitten paljon sillä Remind DLC:llä. Mutta se oli liian myöhäistä, kun ei ollut oikein integroitu siihen tarinaan millään tavalla sitten. Siihen oikeaan tarinaan. Ja se, että Sephirothia vastaan ei taisteltu, niin se on niinku aivan älytöntä. Sehän vielä jäi semmoseen cliffhangeriinkin. Se Kingdom Hearts 2, kun ne taisteli se Cloud ja Sephiroth keskenään ja sitten katosi jonnekin. Anteeksi, juon vettä. Uhu. Mä tarvin varmaan kohta lisää vettä. Mä oon aivan stressaantunut tästä. Tästä puhumisesta ihmisten... kuunnellessa. Ja ehkä myös vähän tästä kentästä. Ei, mikä hitsilaatikko tuo? En ole ikinä nähnyt sinua. Mistä sinä tulit elämään? Mä tein täsmälleen saman virheen ja kävelin siihen. Nyt mun pitää ottaa rauhassa. Siinä on taas semmonen VHS-kasetti semmoista mahdottomasta kentästä. Häh? Tässä on hämmentävä perspektiivi, enkä mä voi saada sitä. Mitä ihmettä? Siinä sä oot! Anna se minulle. Ja mun pitää pyörässä.
Näettekö te samaan kuin mä? Ja mä oon vaan sekoamassa. No se on oikeastaan kaikki Kingdom Hearts-pelit, paitsi ehkä joku Kingdom Hearts, lapsuutesi Kingdom Hearts, aikuisten vakava anime Kingdom Hearts. Niin. Loppujen lopuksi Kingdom Hearts 1 ja Kingdom Hearts 2 välillä oli ehkä niinku jalkafetissi. Kingdom Heartsista puhuminen luonnistuu kuin pyörällä ajaminen juontajalta. Tämä varmaan kuulostaa sijaisakselta kaikille muille, paitsi jollekin yhdelle tai kahdelle kuuntelijalle. Ehkä vaihdetaan puheenaihetta. Onko muita ehdotuksia puheenaiheiksi? Voidaan olla myös hiljaa, jos ei kelpaa. No miltä Juusasta tuntuu olla livenä nyt, kysyy tikkipoika. No kyllä tähän selvästi tottuu pikkuhiljaa, tämä alussa jännitti paljon. Ja nyt jännittää paljon. Roorapuvu laittaa Juusolla, ei oo kyllä mitään jännitettävää, oot cool cat. Se onkin kiva, cool. Tämähän cool cat on kuitenkin slangisana jollekin kunnon kringe. Pesti ihmiselle. Tuleeko tässä boss battle ekkaa kerta? Oho. Joku minioni tappoi mut säätä. Mitä mun pitää tehdä? Pitääkö mun pyöriä tuohon? Naurettava. Just siis tältä se näytti se mun niin. Ehkä mun pitää väistää. Mä menen varovasti tähän reunalle. Näin justiis. Mitä? Tääkin mun pyörä ei ole tuomaan naurettuna. Okei. Nonni. Tapahtuu jotain. Siihen tuli selvästi platformit. Hyvin tommosta vanhan ajan Crash-henkeä, että viholliset jotenkin aiheuttaa itsellensä sen selvän semmosen heikon kohdan, joka on tolle maalitauluna niiden ruumiissa, että iske minua nyt tähän sillä aikaa, kun minä katson muualle. Mutta jotenkin virkistävää nähdä semmoista pitkästä aikaa. No niin. Ja nyt taas se maalitaulu esiin, niin minä käyn tyrmäämässä sinut. Ja sinulla on luonnollisestikin tietenkin 3 elämää, kuten lakeihinsa kuuluu. Aha, tässä on aikakin. Oi hitto! Enkä mä joudu uudestaan sitä. Mä jään tänne. Ei sitten. No niin, täältä pesee 3. ja viimeinen isku, kuten videopelien laki. Mitä? Mitä? Mä iskin sua jo 3. Mikä sä ikinä kuole? Tähän muuttuu tämä koko asetelma nyt. Tää noita reivaajia täältä. Muistatteko semmosen niin, kun lapsuudessa sanottiin aina, kun hävisi jossakin pelissä, niin sitten sanottiin, että nyt mä pelaan tosissaan. Ihan niinku siihen asti olisi pelannut jotenkin leikillä vaan. Noni. 4. osuma. Nyt mä haastan sut oikeuteessa, että sä kuolet tuo. Olipas siinä kyllä boss battle. Booty calls. Tässä on pientä kaksimielistä huumoria. Minä en nyt tulkitse omiani. Mulla taas menee aika hyvin. Tää on paljon mukavampi. Merirosvokentät on yleensä. Merirosvokentät on aina parhaita. Sly 3. mä pystyin pelata niinku tuntikausia vaan sitä merirosvomaailmaa. Se oli niin parasta, että se slime merirosvopuku päälle ja sitten vaan hengata siellä semmosena merirosvona. Ja sitten siinä oli se, että pystyi sillä laivallakin lähteä seikkailemaan. Ja ihmiset kehuu jotain
Assassin's Creed Black Flagia, että se oli mullistavaa merirosvopeliä, mutta oikeastihan se oli Sly Kolmon. Häh? Mitä helvetti? Tommosella niin David Jonesilla sitten oli monta miekkaa käsissä. Ja noilla hulluilla on niinku satoja miekkoja kerran. Näyttää ihan... Ei, mä olin sanomassa tuota Kingdom Hearts-viittauksen, niin... Mä olen nyt hiljaa. Ettei... Kaikki taas kyllästy. Juusolla tuntuu olevan... Outo luulo, että hänen kontentti on aivan paskaa, mutta uskon vaan, että... Kaikilla super mukavaa katsoa tätä sun striimiä ja kuunnella sun juttuja, mistä sitten puhutkaan. Ja oot oikeesti cool cat. Kiitos. Kiitos paljon. Okei. Okay. Ehkä mä nyt niin saan tästä jonkinlaisen itsetuntoboostin, että mä pärjään tämän loppustriimin ainakin. Milloin Harry Potter tyttöjen limavessa esittelystriimi? Mitä? Mun pitäis varmaan etsiä se. Se on varmaan jossakin porukoilla. Ne on vähän semmosia hamstraajia, että niillä on kaikki meidän vanhat lelut varmana tallessa, niin... Niin... Kyllä se varmana jostakin löytyisi. Ja sitten vois vaikka tehdä siinä vielä omaa slimeä siinä... Siinä niin... Striimissä, niin siitä tulisi kyllä... Siis me noustaisi ihan uuteen suosioon sen jälkeen. Hui. Nyt mä vaan vältän tuon häijä. Ja checkpointti siitä, perhän. Olen voittamaton. No niin. Taas on rauhassa. Kumpi on enempi Juuson mieleen, Bashi vai CTR? Siinä onkin hyvä kysymys. CTR:ssä on loppujen lopuksi tosi vähän kenttiä, että kun kaverit kanssa rupeaa pelaa nykypäivänä CTR, niin pelataan niinku kaikki kapit yhdesti. Ja sitten se on silleen, no niin, tehdäänkö jotain muuta. Ja sitten Crash Bashissa on kuitenkin yllättävän paljon kaikkia eri minipelejä ja kenttiä siinä, niin... Ja sitä ei ehkä tule pelattua niin usein. Se on tosi hauska kyllä aina kaivaa esille. Vaikka se, sitä ei ole ikinä tehty minä... remakeinä tai remasterina, se on vaan se Pleikka 1 versio niinku ainut, mikä on olemassa. Niin, onhan se vähän sille vanhentunut tietenkin. Ja vaikea myös nykyaikana. Miten, mä en edes tiedä, millä mä niinku alkaisin pelaa sitä, varmaan Pleikkari 3:lla. Mulla ehkä on se ostettuna sille. Ei vaan, käytänkö mä aina sitä levyä? Joo. Niin, pitää kaivaa Pleikka 1 levy esille ja sitten pelata sillä tavalla. Onhan se tietenkin nostalginen kokemus kanssa. Tuskin ne sitä aikoo tehdä semmosena CTR:n kaltaisena remakeinä ikiin. Ja se ehkä on niin semmonen rakastettu kuin CTR. Ihme, ettei Crash Bashista tullut Mario Partin kaltaista sarjaa. Olihan se hemmetiina hauska peli. Niin. Mikä, mä en tiedä, miksi se sitten loppuu. Oli se varmasti siihen aikaan tosi kiva. Onks Juuso jo kertonut jo, mistä saa parhaat falafelit? Parhaat falafelit saa itse tekemällä falafeleitä. Minä tykkään laittaa falafeleihin jauhelihaa ja sitten kananmunaa, korppujauhoja ja sinappia. Makkaraa. Ahtokarttia. Ja mandariini. Sillä tavalla tulee parhaat falafelit. Kuulitte sen ensimmäisenä täältä. Minun on tehtävä tämä, että mä pääsen tämän kentän läpi. Tämän... Ei. Toimii. Oho. Ai, vitsi. Sekin tästä pitää sanoa, että kyllä tää on... Siis vaikeampi kuin mitä mä odotin. Ihan reippaasti. No kyllähän Crash 1, 2 ja 3 on aika vaikeita välillä. Mutta silleen, että... Niinku mitä tossakin tapahtui? Mä vaan niinku lakkasin olemasta. Mä olin olemassa, mutta sitten mä en ollut ennen.
tämä olisi kauhean vaikea. Ja, tämä on muutenkin vaikeaa, mutta miettikää, jos mulla ei olisi tuota... tätä Kingdom Heartsia. Mä teen samoja virheitä koko ajan. Tämä on niinku mikrokosmos mun elämästä. Tän tää alkoi sujuumaan, kun ollaan taas... niin... normaalis... Oi. Ei alkanutkaan. Tämä on se yritys, kun mä... voit... Kattokaa vaan. Näin. Näin. Tää pitää voittaa viisaudella, ei rohkeudella. Näin. Ei. Hirveen kaukana tuo checkpointti. Minä katson pikkuhiljaa, kun minun järkeni menee nollaan, ja samoin kuin katsojaluvut tällä striimillä menee nolla. Vielä yksi. Noniin. Tu. Ei. Hitto. Oh, Lord, he come! Mitä harhauttaa se? Ai. Yes. Oh. Ei hitsi, siellä se kentän loppu nyt on. Jos ei tässä tuu joku bullshit. Joko se menehty siihen. Luis. Siitä sait. Mä pääsin sen läpi. Pelin vaikeimpi kenttä. Vaikein kenttä vielä viimeiseksi. Noniin, nyt saa kiittää teitä kaikkea siitä, että te katsoitte ja jaksoitte katsoa pari tuntia, kun mä pelasin täällä Crash 4:sta. Mun ensimmäinen striimi yksin, todella vaikea välillä puhua yksin, mutta kyllä me selvittiin siitä, kun te laitatte hyviä viestejä välillä. Sun pitää vielä laittaa se sininen taustaruutu smoothisti. Se ei onnistu. Mä varmaan, siis mä painan tosta vaan ja se menee sille töks ja se on siinä sitten tämä striimi, niin varmistautukaa siihen antikliimaksiin.